Jatkuva oppiminen on meille kaikille tosi tärkeä. Totta kai siitä syystä, kun maailma muuttuu koko ajan ja työelämän tarpeet muuttuu ja ne ammattitaitovaatimukset muuttuu. Mutta kaiken kaikkiaan, jotta pysyy mukana tässä maailmassa ja pärjää, niin kyllä on hyvä koko ajan oppia uutta lisää. Se hyvä puoli meillä on, että ei tarvitse lähteä alusta. On hyvin pitkään kehitetty aikuiskoulutusta ja yleensä sitä työikäistenkin kouluttautumista. Mutta tietenkin ongelma on se, että kaikki ei ole niihin päässyt tai jostain syystä ei ole tullut mentyä. Mutta nyt on tarkoitus, että tehtäisiin hyvä jatkuvan oppimisen järjestelmä. Siinä pitää tietysti miettiä se, että kuka tuottaa, kuka järjestää, kuka rahoittaa, miten opintososiaaliset edut ja miten erityisesti saavutetaan heidät, jotka erityisesti sitä tarvitsevat tällaista uutta osaamista. Mutta kaikille se tekee hyvää. Toivottavasti tulee oikein hyvä järjestelmä, oikein hyvä sellainen, josta me kaikki voimme hyötyä ja johon kaikki voivat sitten osallistua, että se olisi mahdollistava. Kiitos.